Raakel, saan mä kysyä nopean kysymyksen? Mietit, kun meidät palkattiin tähän ohjelmaan, niin kysyks kukaan sulta, että osaat sen kuin yhtään tanssia tai laulaa? No osaat sä? Ok. En mäkään. Mut ei mennä paniikkiin. Bambi ja vauva. Sit mennään. Bambi ja vauva liikkuu. Bambi ja vauva liikkuu. Bambi ja vauva portaissa. Oi Roope, paniikki. Se valtaa mieleni, miten valheemme kanssa nyt tehdään. Oi Raakel, paniikki, se valtaa mieleni, miten tiukasta paikasta päästään. Vain yksi kysymys mielessäni on, miten Ruotsissa viisutaika heillä on. Oi Melodifestivaalinin jumalat, kääntykää, kääntykää puoleenne. Ei ne nyt käänny. Se ei voi olla niin vaikeaa. Eikä päivä työhön, ei päivä työhön tarvitse palata. Kohti UMK:ta, kohti pelkoa. Ei voi olla, ei olla yhtään vaikeaa. Pienellä vaatteella, ruiskurustuksella, konfeteilla, tutulla, 5-tähdellä, 18 artistilla, väliaikin numerolla, inserteillä, miesjuontajan paljalla, ylövartalolla, hyväntekevässä äänestyksellä, matolla, screenillä, savukoneella ja tuulikoneella. Siis ei voi olla.